Heippa! Tänään on päivä 35 meidän yhteisellä matkalla Rick Väränen tavoitteena elämä kirjan parissa. Meidän aiheena on Jumalan voima meidän heikkoudessamme. Tällä viikolla ollaan puhuttu paljon siitä, miten Jumala on antanut meille tietynlaisia lahjoja ja kykyjä. Hän on antanut meille elämän kokemuksia, intohimon kohteita ja kiinnostuksen kohteita ja myöskin piirteitä meidän persoonallisuuteen, jotta me voitaisiin palvella häntä ja toinen toisiamme, että me voitaisiin tuoda hänen valtakuntaansa tämän maan päälle. Sen lisäksi, että Jumala on antanut meille erilaiset kyvyt ja lahjat, meidän vahvuudet, ja hän haluaa, että me käytetään niitä hänen palvelemisessaan, niin hän haluaa, että me käytetään myöskin meidän vajavuuksia ja heikkouksia silloin, kun me eletään hänen kanssaan ja palvellaan häntä. Jumala on suorastaan erikoistunut epätäydellisten ja syntisten ihmisten käyttämiseen omassa työssään ja siinä, että hän kääntää ne meidän heikkoudet niin vahvuuksiksi. Raamatusta löytyy tästä monia esimerkkejä. Toisessa kirjeessä korinttilaisille Paavali kirjoittaa siitä, että Jumala on antanut hänelle heikkouden, ettei hän ylvistyisi kaikista niistä näyistä, joita hän on saanut. Ja hän puhuu siitä, että miten silloin kun hän itse on heikko, niin juuri silloin niin Kristuksen voima pääsee hänessä esille. Että oikeastaan Jumalan voima tulee täydelliseksi heikkoudessa silloin kun hän käyttää meitä ihmisiä. Just tällaisena kuin me ollaan myöskin meidän huonoine ja kipeine ja pimeine puolinemme. Jumalan vahvuus tulee täydelliseksi heikkoudessa. Jumalan valtakunnan logiikka toimii vähän eri tavalla kuin tämä meidän maailman logiikka. Tässä maailmassa pärjää ne, jotka on vahvoja. Mutta Jumala, niin hän haluaa käyttää nimenomaan epätäydellisiä ja heikkoja ihmisiä. Siinä meidän heikkoudessa on paljon hyvää. Se muun muassa estää meitä ylpistymästä, ihan niin kuin Paavali toteaa siellä toisessa korintilaiskirjeessä. Se muistuttaa meitä siitä, että me tarvitaan Jumalaa meidän elämässä. Me ei voida itse pelastaa itseämme, mutta me ei myöskään voida täyttää sitä Jumalan meille antamaa tehtävää ilman, että hän on meidän mukana siinä. Apostolien teoissa niin puhutaan siitä, että miten jos joku hanke on lähtöisin Jumalasta, niin silloin se toimii, mutta jos se ei ole, niin se itsestään kaatuu. Silloin kun Jumala on meidän kanssa, niin me pystytään ihmeellisiin asioihin, vaikka me ollaankin ihan tavallisia ihmisiä. Ja ilman Jumalaa me ei pystytä oikeastaan ihan hirveän paljon. Voisi sanoa jopa, että ei mihinkään. Ensimmäisen korinttilaiskirjan alussa niin Paavali kirjoittaa sen, että Jumala valitsi sen, mikä maailmassa on heikkoa, saattaakseen häpeään sen, mikä on voimakasta. Sen sijaan, että me häpeillään meidän heikkouksia tai jollain tavalla yritetään kieltää ne, niin meidän tulisikin hyväksyä ne ja antaa ne meidän heikkoudetkin Jumalalle käytettäväksi.
Näin ajatuksen toivotan sulle siunattua päivää.